Jumala armoa ja rauhaa jokaiselle. Me oltiin tuossa tämän viikon maanantaista torstaihin asti oltiin tuolla lastenleirillä, lintukodossa Pyhällössä. Ja leiri meni hyvin, siellä oli hyvää yhdessäoloa, lapset tykkäs ja pidettiin raamatuopetuksia ja kyllä aikuisikin tykkäs, oli mielissään kuule siellä. Ja siellä puhuttiin semmoisista aiheista näille lapsille, kun Jeesus etsii, Jeesus näkee, Jeesus auttaa, Jeesus opettaa ja Jeesus vaikuttaa meitä elämään rakkaudessa. Hyviä aiheita, mistä voisi pitää tässäkin kokouksessa saarnan, mutta meidän aihe nyt toisin tavallainen, mutta siellä on myös sama asia keskiössä, niin kuin oli näissä lastenkin raamatuopetuksissa. Siellä keskiössä oli Jeesus. Tämä sama helmi, josta Markokin puhui. Ja tänään mä haluan myös tuoda jotakin vähän tästä esille, tästä meidän helmestämme Jeesuksesta. Että me saataisiin vähän jotenkin ehkä ymmärrystä syvemmin sitä Jeesuksen olemuksesta. Rukoillaan tähän alkuun vielä yhdessä, ennen kuin mennään tähän päivän sanaan. Rakas Jeesus, me tullaan sun eteesi kiitollisia odottavaisin mieli. Kiitos siitä, että saadaan kokoontua hetkeksi sun kasvojen eteen. Emme omien ansioiden vuoksi, vaan Jeesus sun ristisi työn tähden. Me tuomme Jeesus sun eteesi kaiken kiitoksen. Kiitos Jeesus sinusta ja Jumalan kirkkauden säteestä ja olemuksen kuvasta. Kiitos, että sä et jäänyt kauas, vaan sä tulit alas meidän keskelle, meidän maailmaamme, meitä varten. Herra, me tunnustetaan, että usein meidän sydämemme on levoton. Meidän ajatukset saattaa harhailla ja saatetaan kantaa meidän mukanamme huolia, kiirettä, pelkoa ja erilaisia kysymyksiä. Siksi me pyydetään tänään, että puhu Jeesus meille. Avaa sanasi ja anna meille ymmärrystä. Ja anna meille Jeesus nähdä sinun kirkkautesi, mutta myös ymmärtää syvällisemmin sun kärsimyksesi merkitys. Kosketa meidän sydämiemme pyhän henkesi kautta, niin että tämä hetki ei jäisi vain puheeksi, joka menisi ohi korvien, vaan anna sanan koskettaa ja muuttaa meitä. Tee Jeesus sinä sanasi eläväksi meidän sydämissämme. Tätä me pyydetään Jeesuksen nimessä. Aamen. Mulla on välillä elämässä sellaisia hetkiä itsellä, jolloin kaikki näyttää ja tuntuu olevan ulospäin täysin kunnossa. Asiat menee eteenpäin, elämä menee eteenpäin, eli ulkoisesti kaikki asiat näyttää olevan kunnossa. Mutta samaan aikaan jossakin mun sisällä on semmoinen hiljainen, ehkä hieman pelottavakin kysymys. Onko Jumala todella lähellä minua? Vai onko hän vain jossain tuolla kaukaisuudessa istumassa pilven päällä, jonne mä en ikinä pääse, kun aika tältä kerran jättää? Ehkä sullakin saattaa olla joskus sydämessäsi tällaisia kysymyksiä. Ja saatat tietää tämän tunteen. Olet saattanut rukoilla monien asioiden puolesta, mutta silti tuntuu, että sanat eivät kanna kattoa pidemmäksi. Enkä mä puhu nyt uskosta, vaan mä puhun siitä kokemuksesta, jossa tuntuu, että Jumala on liian suuri, liian kiireinen, tai että Jumala olisi liian kaukana, että hän ymmärtäisi minun elämän haasteita, mun elämän kipuja, sitä mun arkea, niitä mun epävarmuuksiani. Ja tämän päivän raamatun kohta löytyy hebrealaiskirjeen luvusta 1 ja 2. Mä en lue näitä lukuja kokonaan, mutta mä nostan täältä tämän puheen aikana keskeisiä jakeita esille, jotka avaa meille sitä, kuka Kristus todella on. Ja tämän saarnan voisi otsikolla tällä tavalla: kärsivä ja kirkkauden Kristus. Ja heti tähän alkuun mä haluan tuoda esille yhden asian. Jeesus Kristus on täysin Jumala ja täysin ihminen. Kirkkauden Herra, jonka kautta kaikki on luotu. Hän on meidän kärsivä vapahtajamme, joka tuli meidän keskelle, kantoi meidän syntimme, ja siksi hän ymmärtää meitä. Hän ymmärtää meidän kysymyksiä, ja hän haluaa kohdata meidät. Meille hyvin usein piirtyy kuva Jumalasta, joka on vain tuolla jossakin kaukaisuudessa.
Mutta jos meidän Jumala olisi vain kirkkauden Jumala, me ei voitaisiin kohdata häntä meidän ongelmien keskellä. Tai sitten tämä toinen puoli, että Jeesus nähdään vain kärsivänä Kristuksena. Jos kaikki päättyisi vain Jeesuksen kärsimykseen ristille, niin eihän meillä olisi silloin mitään toivoa kärsimyksien keskellä. Ja tässä on meidän ongelma. Me välillä unohdetaan, että Jeesuksen luonne ei ole aivan niin yksiselitteinen. Toisinaan me halutaan Jumala, joka pelastaa, mutta kun meidän elämään tulee ongelmia, niin hyvin helposti me unohdamme, että Kristus on voittanut jopa kuoleman ja annamme noiden pelkoja ja turhautumisen viedä ajatuksistamme voiton. Kun taas toisinaan me olemme jo niin samaistuneet Kristuksen kärsimyksiin, että me saatetaan unohtaa se, että ei elämän kuulu olla pelkästään kärsimyksiä ja ahdistuksia, vaan niistä on tarkoitus mennä yli kohti siunauksia eläen toivossa. Ja mä tiedän kyllä, että elämä ei ole niin yksilitteistä, että kerrotaan vain tuosta noin hienoja teorioita, niin kaikki menee sen jälkeen parhain päin. Ei. Ajatellaanpa ihmistä, joka on menettänyt jotakin suurta omassa elämässään. Vaikkapa oman vanhemmat, oman puolison, työpaikan, tai ihan mitä vaan, mikä on tuolle ihmiselle merkityksellistä. Niin menepä sanomaan hänelle, että kyllä Jumala hallitsee kaikkea. Se voi tuntua tuolta menetyksen kokeneelta ihmiseltä aika kylmältä. Tai jos sanotaan, että kyllä Jumala kärsii kanssasi, niin siltikään se ei tuo vielä toivoa tai pelastusta. Siksi meidän tarvitsee ymmärtää, että me tarvitaan nämä molemmat. Että Jeesus on näitä molempia. Ja juuri näihin ajatuksiin tämä Hebreaskirjeen alkuluvut vastaa. Se ei anna meille vaan lohtua, vaan se kuvaa meille Kristusta syvemmin. Kuunnelkaa siis, mitä tekstissä sanotaan. Jumala puhui muinoin monesti ja monin tavoin isille profeettojen kautta. Näinä viimeisinä päivinä hän on puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi ja jonka kautta hän on myös luonut maailman. Poika on Jumalan kirkkauden säteily ja hänen olemuksensa kuva, ja hän ylläpitää kaikkea sanansa voimalla. Toimitettuaan puhdistuksen synneistä hän on istuttunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Poika on siis Jumalan kirkkauden säteily ja hänen olemuksensa kuva, jonka kautta koko maailma on luotu. Tämä on aika valtava väite. Eli tässä kohtaa ei puhuta pelkästä opettajasta, ei pelkästä moraalisesta esimerkistä, ei edes Jumalan lähettämästä profeetasta, vaan tässä puhutaan itse Jumalasta. Kristus ei ole siis vain joku, joka kertoo meille Jumalasta, vaan hän on Jumala itse, joka on tullut näkyväksi meidän keskellä. Hän on kirkkaus, hän on alku, hän on se, jonka kautta kaikki on luotu. Eli se sama Jumala, joka loi kaiken, tuli ihmiseksi, kärsi sinun puolestasi, ja sen vuoksi hän tietää tarkalleen, miten sä käyt läpi sun elämässä. Ja hän haluaa auttaa sinua ja pelastaa sinut. Tämähän on kristinuskon ydintä ja evankeliumin ydintä. Jatketaan tätä tekstin lukemista. Luvusta 2, jakeet 6-7. Vaan jossakin kohdassa joku on todistanut, mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmisen poika, että pidät hänestä huolen. Vähäksi aikaa sinä teit hänet alempiarvoiseksi kuin enkelit, kirkkaudella ja kunnilla sinä seppelöit hänet. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Jumala astui alas meidän maailmaan. Ei vain vähän alemmaksi tai muutaman portaan alemmaksi, vaan hän todella tuli tänne alas asti. Kaikki valtias tuli heikoksi. Kirkkaus pukeutui ihmisyyteen. Iankaikkinen astui meidän aikaamme. Tätä kutsutaan hienolla termillä inkarnaatioksi, eli arkikielellä, eli Jumala tuli ihmiseksi. Ei vain näyttääkseen ulkoisesti ihmiseltä, vaan Jumala todella tuli ihmiseksi. Ja mä tuon nyt esille jotakin tosi ratkaisevaa. Koska ihminen on langennut, koska ihminen on synnin alla, koska ihminen on kuoleman vallan alla, niin juuri siksi pelastuksen täytyy tapahtua ihmisen. Mutta tässähän tulee pieni ongelma.
Eihän kukaan ihminen voi pelastaa itse itseään. Siksi pelastajan ja vapahtajan täytyy olla jotakin enemmän. Ja sen vuoksi Kristus on niin ainutlaatuinen, koska hän on Jumala itse. Täysin Jumala, täysin ihminen. Täysin kirkkauden Jumala, täysin kärsimyksen Jumala. Tämä hebrealaiskirje sanoo vielä syvemmin. Se sanoo näin, että pelastuksemme päämies, eli Jeesus, tuli kärsimyksen kautta täydelliseksi. Tämä ei tarkoita sitä, että hänessä olisi ollut jotakin puutetta, vaan se tarkoittaa sitä, että Jeesus kulki koko ihmisyyden tien lävitse. Eli Jeesus ei pelastunut vaan meitä jostakin etäältä, vaan hän tuli meidän todellisuuteen. Jeesus koki kivun, hän koki hylkäämisen, ystävät pakeni hänen luotaan, ihmiset kääntyivät pois eikä ottaneet häntä vastaan, hän jäi yksin, hän koki surua, hän itki, hän kärsi, hän kantoi raskasta taakkaa ja lopulta hän koki jopa kuoleman. Mutta miksi? Jotta mikään sun elämässäsi ei olisi vierasta hänelle. Siksi sana sanoo hebrealaiskirjeen luvussa 2 jakeessa 18 näin. Koska hän on itse kärsinyt ja ollut kiusattu, hän kykenee kiusattuja auttamaan. Tämän vuoksi hän ymmärtää sinua. Ja tämä on oikeasti valtava lohtu, koska monesti me saatetaan ajatella, ettei kukaan oikeasti ymmärrä, miltä meistä tuntuu. Mutta Kristus tietää. Hän ei katso meidän tilannetta vain ylhäältä käsi, vaan hän katsoo meiltä sisältä käsi ja on meidän vierellä. Koska Pyhän Hengen kautta Kristus elää meissä. Mutta tässä ei ollut tämä koko paketti. Jos Kristus olisi vain kärsinyt, niin meillä ei olisi pelastusta. Jos kaikki olisi päättynyt vaan ristille, niin silloin synti ei olisi voitettu. Mutta tekstissä sanotaan tällä tavalla. Luvussa 2, jakeessa 9. Mutta me näemme Jeesuksen kuolemansa ja kärsimyksen tähden kirkkaudella ja kunnialla seppelöitynä. Hänet oli tosi vähäksi aikaa tehty enkeleitä halvemmaksi, jotta hän Jumalan armosta maistaisi kuolemaa kaikkien ihmisten puolesta. Tämä tuo pelastukseen toivo. Kärsimys ei olekaan kaiken loppu. Kuolemalla ei olekaan viimeistä sanaa, vaan Kristus nousi kuolleista. Hänet korotettiin ja hän on kirkkaudessa. Tämä tarkoittaa sitä, että kärsimys ei ole lopullinen päämäärä tai päätepysäkki meidänkään elämässä, vaan matka jatkuu. Kristuksen tie oli tällainen, kirkkaudesta kärsimykseen ja kärsimyksestä takaisin kirkkauteen. Ja tämä ei ole vain hänen tiensä, vaan se tie on tarjolla myös meille uskon kautta Jeesukseen. Tämä ei tarkoita silti sitä, että elämä olisi vain helppoa, kun me ollaan tultu uskoon. Se ei tarkoita sitä, että kärsimystä ei olisi tai että se katoaisi heti. Mutta se tarkoittaa sitä, että kärsimyksellä ei ole viimeistä sanaa meidän elämässä. Ja kärsimys ei ole lopullinen päätepysäkki. No nyt joku voi kysyä tällaisen kysymyksen, että miksi Jumalan piti tehdä tämä näin monimutkaiseksi? Miksi ei vaan anna anteeksi? Miksi risti? Ja mitä mä oon saanut ymmärtää, niin vastaus olisi tällainen. Koska synti ei ole vain virhe, vaan synti on vakava asia. Synti on todellinen rikkomus, jonka seurauksena ihmisen ja Jumalan välinen suhde todella rikkoutui. Synti on kapinointia Jumalan tahtoa vastaan. Ja on tärkeää muistaa, että Jumala ei ole ainoastaan rakkaus, vaan hän on samalla myös oikeudenmukainen. Ja oikeus ei voi kadota. Se on kuin kolikko, jossa on 2 puolta. Ja Jumalan puolelta ovat nämä, rakkaus ja oikeudenmukaisuus. Kumpaakaan hän ei voi hylätä. Mutta siitä huolimatta, synnistä huolimatta, Jumala halusi pelastaa ihmisen. Ja ristillä nämä kolikon 2 puolta kohtaa. Siellä synti otetaan vakavasti ja tuomitaan, mutta samaan aikaan siellä saa syntinen armo. Kun ihminen käy Jeesuksen ristin juurelle ja ottaa vastaan tämän armon ja pelastuksen, joka on tarjolla kaikille, jotka uskoo, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika. Ja siksi mä haluan toistaa tämän. Jeesus Kristus on täysin Jumala ja täysin ihminen.
kirkkauden Herra, jonka kautta kaikki on luotu, meidän kärsivä vapahtajamme, joka tuli meidän keskelle, kantoi meidän syntimme, ja siksi hän ymmärtää meitä. Hän haluaa auttaa meitä, ja hän haluaa pelastaa meidät. Ja mun on kyllä pakko myöntää yksi henkilökohtainen asia. Mä huomaan useasti mun omassa elämässäni, että mä hyvin helposti unohdan tämän kaiken, kun kohtaan elämässäni ongelmia tai kipuja. Silloin kun elämä painaa, ja kun elämässä on epävarmuutta, tai kun elämässä on pelkoa ja väsymystä, niin silloin hyvin helposti mun katseni kääntyy ja keskittyy vain siihen hetkeen, niihin ongelmiin ja huoliin. Ja silloin mä saatan unohtaa jotakin hyvin tärkeää. Mä unohdan sen, että se sama Jumala, joka tuli alas kirkkaudesta, ymmärtää ne mun kipuni. Välillä mä saatan unohtaa sen, että hän ei ole kaukana, vaan hän on juuri siinä hetkessä, missä minä olen mun vierelläni. Välillä mä saatan unohtaa sen, että hän haluaa auttaa mua. Ja ehkä kaikkein helpoiten mä unohdan sen, että tämänhetkinen kärsimys ei ole lopullinen lopputulos, että se ei ole päätepysäkki. Joten tämä ei ole vain jotakin hienoa teologiaa tai kauniita sanoja, tämä on jotakin henkilökohtaista. Koska tämä koskee juuri sinua ja minua. Jos sinä kärsit, muista, sä et ole yksin. Jos sä epäilet, muista, Jumala ei hylkää sua. Jos sä koet syyllisyyttä, niin muista, että synnillä ja kuolemalla ei ole viimeistä sanaa meidän elämässä. Kristus tuli juuri meitä varten. Se sama Jumala, joka loi kaiken, on täälläkin tänään ja haluaa kohdata meidät. Ei tuomitakseen vaan jostakin tuolta kaukaa, vaan kutsuakseen meitä lähelle. Joten siksi, ystäväni, älä jää etäälle Kristuksesta. Älä pidä häntä vain jonakin ajatuksena tai jonakin kauniina oppina, vaan astu hänen luokseen. Anna hänen kantaa sinua ja anna hänelle se, mitä sinä sydämessäsi kannat. Luota häneen. Koska se Jumala, joka loi kaiken, tuli ihmisiksi. Hän kärsi juuri sinun puolestasi. Ja hän tietää tarkalleen, mitä sinä käyt läpi, ja hän haluaa auttaa sinua. Joten lopuksi palataan siihen kysymykseen, josta aloitimme. Onko Jumala kaukana vai lähellä? Ja Kristuksessa vastaus on tämä. Hän on kaikkea korkeammalla enemmän kuin me voidaan kuvitella. Ja samaan aikaan hän on lähempänä kuin me uskalletaan toivoa. Rukoillaan tähän loppuun vielä yhdessä. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että sä olet sekä kirkkauden Herra että kärsivä vapahtaja. Kiitos, että sä et jäänyt vain tuonne jonnekin kauas, vaan sä tulit meidän keskelle. Kannoit meidän syntimme ja kuljit kärsimyksen tien loppuun saakka meidän vuoksemme. Kiitos Jeesus, että sä ymmärrät meitä. Sä tiedät meidän jokaisen kivun, pelon, huolen ja meidän heikkoutemme. Ja kiitos siitä, että sä tahdot auttaa meitä. Herra, me tunnustetaan, että niin usein ja helposti me unohdetaan kaikki nämä asiat, joiden äärellä me tänään oltiin. Me helposti katsomme vain omia olosuhteita. Ja helposti voidaan unohtaa se vierustoveri. Ja välillä me saatetaan unohtaa jopa se, kuka sä todella olet. Siksi me tahdomme tänään pyytää. Auta meitä luottamaan ja turvaamaan sinuun kaikissa meidän osa-alueissa. Auta meitä kääntymään sun puolesi kaikissa meidän elämässämme ja arjen asioissa. Ja anna meille voimaa silloin, kun tuntuu, että meidän omat voimat loppuu. Anna meille toivoa silloinkin, kun tuntuu, että me ei nähdä kunnolla tietä eteenpäin. Ja muistuta meitä jatkuvasti siitä, että kärsimys ei ole päätepysäkki, vaan sinussa ja sinun kauttasi meillä on tuleva kirkkaus. Kiitos, että sä kuljet meidän vierellä ja ohjaat meitä. Sinun nimessäsi, Jeesus. Aamen.